No niin, toivotetaan taas Rahapodin kuulijat tervetulleeksi tänne studioon. Jakso 140 lähtee vauhtiin. Kaksi vihreätä haastattelijaa tässä valmiina. Juuri näin. Ja sen lisäksi meillä on huippuvieras täällä. Haluatko esitellä itsesi alusta alkaen? No, Pekka Haavisto, kansanedustaja, nyt tällä hetkellä vihreiden puheenjohtaja. Tehnyt paljon kansainvälisiä tehtäviä YK:n ja EU:n piirissä, ennen kaikkea rauhanvälitykseen, kansainvälisiin ympäristöasioihin liittyviä tehtäviä. Niin sullahan oli, miten se nyt oli, 87-95, niin olit politiikassa, sitten olit niin kuin näissä rauhanturvahommissa vuoteen 2007 asti vissiin. Joo, mä oon ollut oikeastaan 99-2007, eli 8 vuotta niin, että mä olin ensin 6 vuotta YK-tehtävissä konfliktien ympäristövaikutuksia tutkimassa, alkoi Kosovosta ja sieltä sitten Afganistaniin ja Irakiin ja palestinalaisalueille ja Liberiaan ja Sudaniin. Eli mulla tuli semmoinen 6 vuoden putki oikeastaan kaikilla maailman pahimmilla kriisialueilla ihan kenttätöissä ja kenttätehtävissä. Ja sitten sieltä Sudanista mut napattiin Euroopan unionin erityisedustajaksi Sudaniin ja Darfurin kriisiin. Eli sitten siirryin ikään kuin ympäristöpuolelta sinne rauhanneuvottelupuolelle. Ja sitten palasin 2007 eduskuntaan, mutta sitten on jäänyt aika paljon näitä rauhanvälityshäntiä, että on tälläkin hetkellä Euroopan rauhainstituutin puheenjohtaja ja siellä tehdään paljon Jemeniä ja Libyaa ja näitä asioita. Ja sitten on vielä tuolla kirkon ulkomaanavun hallituksessa, jossa on aika paljon tällä hetkellä Afrikan sarvia, Somalia, Eritrea työtä, että nämä kansainväliset tehtävät on pitänyt myöskin kiireisenä. Sieltä on varmaan oppinut diplomatiaa jonkun verran. No joo, ja sitten on ehkä oppinut semmoinen, aina kun sanotaan, niin kuin silleen, kun täällä sanoo Taliban tai Al-Shabaab tai Boko Haram, niin ihmisillähän nousee niin kuin ihokananlihalle, mutta sitten siellä kentällä, niin nämä on niitä normaali toimijoita siinä mielessä rauhanvälityksessä, että tällaista ryhmien kanssa puhutaan, ja joskus on ollut terroristilistattuja, joskus on ollut jotain muita keskustelukumppaneita, ja siinä on ehkä niin kuin oppinut kaikenlaisia ihmisiä sitten kohtaamaan ja ehkä joskus vähän käsittelemäänkin ja keräämään rohkeutta erilaisiin neuvottelutilanteisiin. Ja ehkä ollut niin kuin se oppi, että viime kädessä kuitenkin kaikkien kanssa voi puhua. Kaikkien kanssa ei tarvitse olla samaa mieltä eikä pidäkään olla samaa mieltä. Onko se neuvotteluteitsekö ne asiat hoituu vai pitääkö polttaa rauhanpiippua? No siellä on monenlaisia. Tietysti joskus joudutaan käyttää painostusta. Joskus joudutaan sanomaan, että ellet tähän rauhanvälityspöytään tulee tai näihin neuvotteluihin tulee, niin sitten on vaan huonompaa edessä. Sitten tulee kansainväliset rikostuomioistuimet ja ehkä YK:n turvaneuvoston päätöslauselmat joudut terroristilistalle ja näin. Et kyllä siellä aika koviakin uhkauksia on pakko esittää, mutta usein se on jännä. Ihmisten tarpeethan on hyvin samanlaisia. Et jos menee jonnekin kylään, että mitä te haluatte, niin ihmiset haluaa rauhaa, lapsilleen paremman elämän kuin itselleen, koulutusta, jonkinlaiset terveyspalvelut, sosiaalipalvelut, ne on niin kuin hyvin samanlaisia asioita melkein missä tahansa maailman kolkassa. Ja sitten kun tieto siitä, mitä kehitys voi tuoda tullessaan, on mennyt niin kuin pienempiinkin kyliin, niin ihan tavallisten ihmisten toivomukset on hyvin samanlaisia, mitä meidän toivomukset, millaista elämää toivoisimme itsellemme. Ja siinä mielessä siinä rauhanneuvottelussa ei tarvitse niin ihmeellisiä asioita tuoda pöytään, vaan niin kuin aika tavallisilla asioilla voi ihmisiä houkutella rauhallisempaan elämään ja etsimään vaihtoehtoja konflikteille. No miten tämä Suomi-politiikka tähän kokemukseen nähden, onko tämä vielä villimpää? No ei tämä villimpää on, mutta tietysti välillä tulee sellainen mittakaava ongelma itselle, että jos välillä tuntuu, että ollaan ihan kirppusirkuksessa, että pienet, hyvin pienet asiat saattaa nousta niin kuin jollain tavalla ylimäärin uutisointi. Ja silloin tietysti itse koittaa panna vähän niin kuin mittakaavaa, että meillä on Jemenissä tilanne, jossa kymmeniä tuhansia lapsia on sodan keskellä tai muuta tällaista. Että ehkä eniten, jos kysyt, että mikä ottaa kaaliin, niin kyllähän joskus se, että me ajatellaan niin kotikutoisesti ja katsotaan maailmaa niin omien silmälasien läpi, että ei välttämättä nähdä tätä, mikä voi olla jo sitten tämmöisten hädänalaisten ihmisten tilanne, tai miten pienilläkin asioilla voitaisiin auttaa jossain tapauksessa. Niin. Joo, pari viikkoa sitten sut otettiin täällä Suomessa ratkaisee tämä vihreiden konflikti. Eli kuinka tykitetään vihreät vaalivoittoon? Teidän kannatus oli vielä hetki sitten, niin oliko se nyt 16-17%, te olitte matkalla pääministeripuolueeksi. Nyt on tullut ainakin gallupeista pikkusen takapakkiin tässä.
Mutta Pekka, sulla on varmaan itsekin tarkoituksena, että sun neuvoin vihreät ratsastaa vaalivoittoa, eikö näin? No totta kai puolueilla, kun mennään vaaleja kohti, ja nythän on kahdet vaalit vielä tulossa, sekä eduskuntavaalit että Euroopan parlamentin vaalit, niin on korkeat tavoitteet, pyritään saamaan kaikissa vaalipiireissä väki mobilisoitua. Ja kyllähän me oltiin tässä kesän syksyn aikana erittäin vaikeassa tilanteessa. Meillä oli puheenjohtaja, joka oli sairaslomalla, Touko Aalto, ja tietyssä mielessä semmoinen tuuliajo tilanne. Ja kaikessa näki, että puolueilla ei ole johtokunnossa, ja kyllähän se heijastuu sitten myöskin ihmisten luottamukseen ja ihmisten ajatuksiin vihreistä. Ja tämän on, vaikka on sitä vihreiden historian nähnyt sieltä alusta asti, niin ei meillä tällaistakaan tilannetta ole koskaan ollut. Tietysti on, muilla puolueilla on ollut joskus semmoisia nopeita puheenjohtajavaihtoja yllättävissä tilanteissa, mutta vihreille tämä oli ensimmäinen kerta. Yhtä lailla niin nyt niin kuin vihreys on tavallaan muotia, tulee IPCC-raportteja ja muita tällaista, että tämä niin kuin on niin kuin ympäristötekijät, kestävä kehitys ja muut tällaiset asiat on tullut niin kuin, se on niin kuin mainstreamia nykyään. Siinä mielessä, kaupungistuminen ja kaikki megatrendit tukee teitä tällä hetkellä. Kyllä. Etteihän pitäisi nyt just olla niin kuin huipulla. Kyllä. Kyllä, ja itse asiassa mehän ollaankin, jos verrataan vaikka edellisten eduskuntavaalien vaalitulokseen, niin ihan Gallup-luvuissa, vaikka ne tuli sieltä 17% alaspäin, niin ei meillä tämmöisiä yli 12% ole oikeastaan koskaan ollut. Et nyt täytyy tietysti katsoa, että päästään nousujohteeseen. No millä te pääsette uudestaan sinne? Millä sä aiot viedä teidät? Kyllä ne on näistä kysymyksistä, jotka sä mainitsit, että kestävän kehityksen periaatteet ja ilmastonmuutoksen oikeat ratkaisut myös Suomessa kiinnostaa ihmisiä tavattoman paljon. Ja saman aikaan, kun puhutaan näistä oikeista ratkaisuista, ne on juuri ekologisempia kaupunkeja, ne on joukkoliikennettä, ne on parempaa asumista rakentamisessa, ympäristökysymysten huomioonotto ja niin poispäin ja niin poispäin, niin sitten ne on tämmöistä niin kuin ilmasto-oikeudenmukaisuutta. Eli sitä kysytään kansainvälisesti, että kaikki tekee osansa ja köyhimpiä maita autetaan siinä, mutta myöskin kotimaassa, että ne puhutaan vaikka ympäristöveroista. Ihmiset hyväksyy ehkä, että kulutuksesta on suurempia veroja, mutta sitten täytyy katsoa ne tulonjakoelementit, että kukaan ei joudu sitten näiden takia uusiin köyhyysloukkuihin. Tämä oikeudenmukaisuus kuulosti mielenkiintoiselta, koska kun tällaista sosiaalista mediaa seuraa, niin on paljon sellaisia kommentteja, että mitä me nyt täällä Suomessa niin kun nyt ruikutetaan itseämme ja piiskataan itseämme, kun maailmalla asiat on niin paljon huonommin, että se on niin kuin hyttysen purema se, mitä me tehdään täällä, että kun Kiina niin kuin polttaa kivihiiltä, se, minkä kerkee. Millä tavalla tällaisia, niin kun, tätä oikeudenmukaisuutta saataisiin lisättyä? Tämä on hirveän hyvä kysymys ja välillähän on niin kuin semmoinen, että jos täällä ollaan oikein niskat kyyryssä ja kukaan ei huomaa, jos me vähän päästellään tuonne ilmakehään. Ihan semmoinen maailma ei tänä päivänä ole, että kyllä se huomataan, voidaan kertoa, että kun EU-jäsenmaa ja teollinen maa, jolla on mennyt kuitenkin talous yleisesti ottaen melko hyvin, niin kyllä sellaisiin maihin kiinnitetään paljon huomiota. Sitten meillä on mahtava mahdollisuus tietysti ympäristöteknologian viennissä, jos ajattelee millaista teknologiaa maailma tarvitsee, energiaa säästävää teknologiaa, kaikkea sitä, mitä me ollaan itse asiassa, missä me ollaan edellä. Mä luulen, että siitä tulee vielä meidän suuri vientituote tästä cleantechistä ja ympäristöteknologiasta. Mutta se kysymys, miten saadaan kaikki mukaan, niin Kiinahan on ehkä vähän mainettaan parempi siinä, että Kiinahan on ruvennut näiden Pekingin savusumuongelmien ja muiden takia tekemään hyvin radikaaleja toimia. Muistaakseni 2017 siellä keskeytettiin 100 kivihiilivoimalan rakennustyöt, joille ei enää sitten annettukaan jatkolupaa. Ja näin, että tehtiin, niin kuin lähdettiin menemään aika krouvenkin menetelmin, mutta tietysti tie on pitkä. Kiina on ehkä oikealla polulla, mutta tänä päivänä pitäisi kysyä siitä Yhdysvaltojen, ennen kaikkea presidentti Trumpin ilmastopolitiikasta ja sitten jonkin verran Venäjän presidentti Putinin ilmastopolitiikasta, että ne on valitettavasti laahaa jäljessä. Joo. Mutta se, että jos ajattelee niin kuin niitä kustannuksia, mitä tulee tästä, että tehdään jotain ilmastonmuutoksen torjumiseksi verrattuna niihin kustannuksiin, mitä tulee, jos ei tehdä mitään. Et kun katsoo näitä mainitsemasi IPCC-raportin periaatteita, niin siellähän nähtiin jo, että tämä 2 asteen kohoaminen, joka taisi olla vihreiden alkuperäisissä ohjelmissa, että 2 astetta voidaan vielä kestää, niin nyt sanotaan, että 2 astetta aiheuttaa niin paljon näitä sään ääriilmiöitä ja vaihteluita, että se tulee liian kalliiksi. Se 1,5 astetta taitaa. 1,5 astetta on nyt sitten se raja. Niin, eli niin. Nähdään se niin kuin vielä tiukemmin tässä IPCC-raportissa, että mekin joudutaan niin kuin omaa aikatauluamme tässä tiukentamaan, mitä tehdään. Ja tässähän eletään nyt semmoisessa hetkessä, että lähteekö kaikki mukaan.
saadaanko tämä muutos tehtyä. Jos ei saada, niin kustannukset tulee hyvin suureksi myös taloudelle. Okei, eli sut puolen vuoden kuluttua valitaan sitten pääministeriksi. Nämä on sun kärkihankkeita. Sä lähdet suomalaiset cleantechia puskemaan maailmalle. Haluatte, että Suomi on mukana tekemässä näitä päätöksiä vähän siellä etujoukoissa, mutta moni varmaan miettii, että kannattaako tehdä itse liikaa, jos näitä muita ei saa oikeasti mukaan siihen sille, että tänne nostetaan veroja, me rajoitetaan hullulla lailla asioita täällä, mikä vaikka haittaa taloutta, kun taas muut maat ei tee sitä. Että mikä tässä on sopiva balanssi? No mehän voidaan just katsoa, että vaikka nythän on puhuttu hirveän paljon metsistä ja nieluista ja mietitty, että mikä on oikea taso nyt sitten vaikka metsähakkuille, niin mäkin olen käynyt siellä Ilkka Herlinin koetilalla ja sehän on todella kiinnostavaa katsottavaa, kun hän miettii, miten hiiltä sidotaan maaperään ja miten hiiltä sidotaan metsiin ja peltoon parhaalla tavalla ja tehdään siitä suomalainen kauppatavara. Et meillä on tätä sidontakykyä, me voidaan laskuttaa omista nieluistamme kohta muita ja minusta tämä on sitä ajattelua, jota tarvitaan. Tehdään erilaisia keinoja sekä täällä cleantech-puolella, teknologiapuolella, saadaan sieltä vientituotteita, että sitten käytetään meidän metsiä ja maaperää myös tähän hiilen sidontaan. Ja edesautetaan sellaisia kansainvälisiä mekanismeja EU:ssa, niin kuin on tehty, jossa nämä lasketaan meidän hyödyksi. Nämä on tavallaan sitä ilmaston edelläkävijyyttä. Ja tässä kun puhuttiin vähän kaupungista ja maaseudusta, niin tässähän parasta on se, että jokainen voi tehdä jotakin. Että kaupungissa voidaan tehdä tehokkaampi rakentaminen, tehokkaammat joukkoliikennejärjestelmät ja nämä. Ja sitten maaseudulla voidaankin itse asiassa tehdä tästä hiilestä toivottavasti business tulevaisuudessa. Mitäs nyt just tämä vastakkainasettelu, kaupunkilaiset versus maaseutu, niin aikaisemmin te olette nähty aika paljon tämmöisten kaupunkilaisten puolueena. Onko nyt silleen, että teidän agenda sopii kaikille? Kyllä se sopii kaikille. Tietysti on joitain tällaisia yksittäisiä, kun puhutaan vaikka turvetuotannon tulevaisuudesta Suomessa, niin kaikki tietää, että turpeella on sekä tämä negatiivinen hiilivaikutus, että sitten on ollut aika paljon vesistöjä sotkeva ja saastuttava vaikutus. Ja joku turvetuotannon päättyminen tietysti jollakin alueella on taloudellisesti myöskin iso kysymys. Mutta sitten sen vastapainona varmaan tulee uutta. Turve on varmaan Suomen mittakaavassa aika peanuts. Nyt on, jos puhutaan vaikka metsäteollisuudesta, että onko siinä semmoista, että teiltä löytyy keinot, että siellä sellutehtaat jauhaa täysillä ja jos puuta kaadetaan, niin voidaan sitten istuttaa uutta taimikkoa vai miten tämä homma toimii? Voidaan istuttaa uutta taimikkoa ja totta kai Suomessahan on nyt kiinnitetty huomiota esimerkiksi siihen, että meillä on tämmöistä joutomaata, joka ei ole virallisesti peltoa eikä ole vielä metsää. Et meilläkin on tätä istutuskapasiteettia täällä aika paljon, jota voidaan hyödyntää. Mutta se, jos ajattelee metsän käsittelyä ja metsäjalostusta, niin siinähän tulee mahdollisuus tämän nielujen kasvattamiseen, mutta siinä tulee mahdollisuus ennen kaikkea mekaaniselle puujalostusteollisuudelle, jos ajattelee sahatuotantoa ja muuta, koska nieluhan säilyy esimerkiksi puurakentamisessa. Mä kävin just tuolla Joensuussa Penttilän rannassa katsomassa, kun se nousee 14-kerroksinen puukerrostalo. Ja se oli siinä oikeastaan itsekin niin kuin havahtui, että hei, että tämä on totta, että nyt tehdään puusta. 14 kerroksinen. Tehdään, sitä rakennettiin niin, että se tehtiin kerros kerrallaan siinä maassa, sitten nostettiin kraanalla ylös ja sitten pantiin väliaikainen katto päälle, ettei kostu. Joo. Ja sitten tehdään uusi seuraava kerros ja nostetaan sinne. Ja se oli aika jännä, se oli vähän niin kuin Lego-talo nousi siellä ja siinähän se nielu säilyy. Eli, Millä tavalla? Puuta kaadetaan, metsä kaadetaan, mutta kun Sitä ei tuhota, polteta, eikä keitetä selluksi, niin siinä säilyy se nielu. Ja samalla tavalla tietysti voidaan ajatella, että erilaisia puusta tehtyjä tuotteita, kestäviä tuotteita voidaan käyttää enemmän. Että sinänsä tämä kysyt, että keitelläänkö sellua niin kuin ennenkin, niin ehkä siellä sitten tulee ne rajat vastaan, koska siinä se nielu häviää. Mutta sitten myöskin tällä, jos ajattelee tällä meidän metsäosaamisella, mä oon tietysti seuraan ST1, Mika Antosta suurella innostuksella. Antoni on ehkä aloittanut siitä vaikeimmasta päästä, eli millä se Sahara saadaan metsitettyä suomalaisella osaamisella, tehdään vaikka sitten desalinaatiolla, eli aurinkoenergian avulla merivedestä sitä kasteluvettä. Mutta maailmassahan on paljon alueita Venäjällä, itse asiassa Irlannissa, Skotlannissa, jossa on ollut metsää, joka on sitten raivattu tai muuttunut pelloksi tai numeksi, jota voisi ajatella, että siellä on ne luonnonolosuhteet, sateet on olemassa ja vesitalous on olemassa, että pystyttäisiin tätä nielua huomattavia määriä kasvattamaan myös näillä alueilla. Ja siinä tämmöinen suomalainen metsäosaaminen voi olla ihan ajoa. Okei, vaatiiko se tukia täällä sitten, että tämä Suomen Greentech, kaikki nämä 4 miljardia yritystuki, ne kohdennetaan just sinne, missä on tämä megatrendit päällä ja auttaa tässä ilmastonmuutoksessa?
No, jonkun verran varmaan voidaan tukia sinne suunnata, mutta ehkä tärkeintä on, että otetaan tuet pois sieltä fossiilisten polttoaineiden puolelta. Et kun vihreät käsitteli vaihtoehtobudjettia nyt syksyllä eduskunnassa, niin kyllä me sanottiin, että tämä miljardi suunnilleen, joka pannaan ikävä kyllä vielä tänne fossiilisen puolen tukin. Siellä menee turvetukia ja siellä menee tämän tapaisia. Onko ne merkittäviä summia? No ne on merkittäviä. Se, kun se kokonaispotista tulee noin miljardi, että se meidän budjetti, joka on kaiken kaikkiaan yli 50 miljardia, niin on se suuri tuki, joka menee sinne. Et itse asiassa me ollaan tietysti kysytty niin kuin reilua kilpailuasetelmaa uusiutuville, jos sitten halutaan nopeuttaa uusiutuvien käyttöönottoa jossain asiassa. Sitten voi antaa tukea. Esimerkiksi yksi esimerkki on vaikka nyt, jos ajatellaan, että haluttaisiin liikennepolttoaineesta siirtyä sitten sähkö- ja hybridiin, niin ollaan sanottu, että esimerkiksi työsuhdeautot voisi olla se ensimmäinen, miltä täällä 80 000 työsuhdeautoa, jos siinä tulisi sellaisia veroinsentiivejä, jotka sitten suosisi sitä, että työnantajat hankkisi sähköautoja ja hybridiautoja ja saataisiin työsuhdeautoista se ensimmäinen slotti ja se alkaisi sitten siirtyä käytettyjen autojen markkinoille. Niin, mutta tuella vai mahtikäskyllä? Jos sä oot pääministeri, sä kirjoitat samalla tavalla kuin Trump kirjoittaa määräyksen ja sillä mennään sitten. No tietysti mielessä voidaan verolainsäädännöllä ja muulla vaikuttaa aika paljon siihen, että mikä on edullista, mikä on järkevää. Eli verotuksen kautta monella tavalla on huomannut, että nyt ympäristöverot ja ohjaavat verot on taas uudelleen paljon keskustelussa, koska sillä voidaan aidosti näitä asioita ohjata. Kiellot sinänsä, jos vihreiltä aina tivataan, että koska kiellätte polttomoottoriautot, koska kiellätte dieselautot ja muuta, niin kyllä me ollaan sanottu, että verohjaus on todennäköisesti paljon tehokkaampaa. Mm. Mitäs vielä, mä olisin kysynyt tästä vihreistä. Oletteko te vielä tämmöinen aktivistipuolue? Muista joskus jotain back in the days, ehkä 80-luvulta, kun siellä Kettingellä kytkitte itsenne johonkin metsäkoneesi ja estitte jotain hakkuita. Teette ehkä muitakin tämmöisiä täsmäiskuja, mitkä nykyisin Greenpeace hoitaa. Niin oletteko te nyt siirtynyt kuitenkin tämmöisen ihan normaalin markkinatalouden puolelle vai vieläkö tämä tämmöinen aktivismi on millään tavalla fokuksessa? No vihreissä on tietysti paljon kansalaisjärjestötaustaisia ihmisiä tai ihmisiä, jotka edelleen toimii kansalaisjärjestöissä. Itsekin on mukana on Suomen Settlementtiliitossa ja niin kuin sanoin, kirkon ulkomaanavussa ja tämän tyyppisissä kansalaisjärjestöissä ja monet on luonnonsuojelujärjestöissä ja muissa mukana. Mutta tietysti silloin, kun vaikutetaan politiikan kentälle, ollaan mukana politiikassa, käytetään niitä välineitä, joita politiikassa on. Mutta että se, jos ajattelee, että mikä se 70-luvun ja 80-luvun taitteen niin kuin vihreä alku oli, jota itsekin seurasin paljon, niin sehän oli semmoinen hyvin toivoton tunne siitä, että ekokatastrofi uhkaa, kukaan ei tee mitään, ketään ei kiinnosta, politiikassa puhutaan jostain aivan muusta. Mm. Se oli semmoinen nuorten protesti, joka silloin tuli hirveän vahvasti esiin ja sieltähän se vihreä liike sitten syntyi tämmöisessä poliittisessa vaikuttamisliikkeessä. Jos reflektoi sitä, niin mikä katastrofi silloin uhkasi meitä, kun nyt tuntuu, että uhkaa paljon isompi katastrofi tällä hetkellä? No mä just mietin, itse asiassa joku opiskelijalehti kysyi tätä, että miltä se 80-luvun mielenmaisema tuntui ja mä sanon, että silloin niin kuin kaksi katastrofia kilpaili keskenään. Toinen oli ydinaseiden kontrolloimaton leviäminen 80-luvulla ja toinen oli niin kuin tämmöinen hiipivä ekokatastrofi. Ja me nuorina ihmisinä silloin vähän yli 20-vuotiaana mietit, että kumpi ehtii ensin, että siis tuleeko ydinsota vai tuleeko ekokatastrofi. Ja mikä tämä ekokatastrofi? No ekokatastrofi silloin oli tietysti tämä oikeastaan enemmän täällä biodiversiteetin puolella lajien kuolema. Meillähän on tosiasiassa, nythän tästä on puhuttu kuudennesta sukupuuttoaallosta, niin on sanottu, että viimeisen 100 vuoden aikana on tuhoutunut enemmän lajia kuin 2 miljoonan vuoden aikana aikaisemmin. Eli ympäristö meidän ympäriltä tavallaan köyhtyy ja tuhoutuu. Ja se oli silloin, ajateltiin, että se on tämmöinen vääjäämätön, nopea prosessi, että ei ehditä reagoida näihin. Ja sitten pikkuhiljaa tietynlaista parempaa ympäristölainsäädäntöä ja tiukempia normeja, jos katsoo vaikka lyijynkielto bensassa tai elohopea, se, että elohopea on joutunut luontoon ja aiheuttanut lajien kuolemaa ja muuta. Kaikkea tätä tässä on tapahtunut, mikä on hyvä asia. Mm. Mites ydinvoimakin, sekin, tai puhuttiin ydintuhosta tässä ehkä, mutta teidän kanta ydinvoimaa tällä hetkellä. Eikö se olisi tavallaan ratkaisu kaikkiin näihin CO2-päästöihin, ilmaston lämpenemiseen? Et mitä jos Suomen niemi miinotetaan tämmöisellä ydinmiilulla? Miltäs tämmöinen idea kuulostaa nyt? No meillähän jos ajattelee, että mistä se vihreä ydinvoimakanta on lähtenyt, tietysti sen Tšernobylin onnettomuus 86 ja sitten myöhemmin Fukushimat ja nämä on niin kuin vaikuttanut siihen, että me ajatellaan niin, että ydinvoima on edelleen onnettomuus altista, sitten näitä riskejä on tapahtunut ja sitten koko tämä uraanin kierto alkaen sieltä kaivostoiminnasta ja päätyen sitten näihin pitkän aikavälin säilytykseen sisältää ympäristöriskejä. Ja sitten ehkä ajatellaan näin, että maailman mittakaavassa, jos ajattelee nyt ilmastonmuutoksen torjuntaa, niin me ei millään ehditä rakentaa niin kuin maailmaa sellaista määrää ydinvoimaloita, että tämä
ilmastokriisi on, on ohi. Et se ei ole globaali ratkaisu ja moni maita, minne mä en oikeasti haluaisi niin kuin ydin. No mikä on, mikä on globaali ratkaisu tämän energian saannin turvaamisen kannalta? Kyllähän globaali ratkaisu tulee täältä uusiutuvien osalta. Jos katsoo nyt tuulivoiman hintakehitystä, aurinkoenergian hintakehitystä. Me aina puhutaan niin kuin siitä, no, mutta eihän täällä aurinko paista, mutta että maailmassa on niin valtavasti alueita, joissa ei muuta tapahdukaan kuin auringon paistetta. Että me saataisiin niillä alueilla hyvin niin kuin suurimittaista aurinkoenergian tuotantoa. Ja tietysti sitten tietyssä määrässä paikallisesti bioenergian käyttö ja muu on, on mahdollista. Eli, se Sahara voitaisiin kaakeloida tällaisella aurinkokennalla. Siinähän oli semmoinen saksalainen suunnitelma. Mä kävin Berliinissä monta kertaa sitä koitettiin edistää. Ja siihen liittyi aika kaksi asioita. Ei itse asiassa ollut ajatellut niin kuin täältä, kun oli katsonut sitä. Toinen oli se, että kun sä teet Saharan täyteen aurinkopaneeleja, niin sun täytyy niitä puhdistaa aika ajoin. Ja paikassa, jossa ei ole vettä ja näin poispäin, niin se hiekkamyrskyjen jälkeinen puhdistus ja muuta on hieman vaativa. Se teknologia pitää kehittää. Ja sitten toinen oli tämä siirtokaapeli Välimeren ali. Ruvettiin tekemään tämmöisiä laskelmia, mitä se maksaa ja näin. Ja sitten todettiin, että jos se tulee tämmöinen vapaa siirtokaapeli, niin sitten rupeaa porukat rakentamaan hiilivoimaloita Afrikan, Pohjois-Afrikkaan ja myymään sieltä halpaa sähköä Eurooppaan. Näin, että pitäisi olla aika tarkasti kontrolloitu sitten se energiantuotantojärjestelmä. Niin se kuitenkin toimii vieraanvaltio alueella ja konflikti voi tulla, että se hallitsija, jonka kanssa tehty sopimus, niin hupsista vaan, niin se on jo kadonnut ja siellä on joku ihan toisen näköiset hallitsijat tilalle, joka tekee toisen näköisiä päätöksiä. Mutta onko tämä siis niinku aurinko nyt se niinku meidän maapallon niinku superratkaisu, että sanotaan, että tunti auringonpaistetta, jos saataisiin kaikki energia talteen, niin sillä pyörittäisiin maapallon energiantarpeen vuoden. Aurinko on osittain se, ja sitten jos ajattelee nyt esimerkiksi, että jos Eurooppaan tulisi sitten kaapelit sieltä Välimeren ali, niin se toinen suunta on tämä Pohjanmeren tuuli ja nimenomaan merialueille rakennettavat tuulivoimalat ja muut, joissa oikeasti on niin kuin, saadaan suuria tehoja aikaa ja muuta, että saadaan sitten kaapeliverkolla yhdistettyä näitä isoja ratkaisuja myöskin Euroopan energiahuoltovarmuuden. Mutta eikö sitten toisaalta nämä vispelit, jotka on tuolla pitkin rannikkoja ja keskellä merta, niin eikö ne ole niin kuin visuaalisesti saastuttavia? No tästä maisemahaitasta sitten puhutaan ja tietysti ymmärrän sen, että jos jossain Suomen tunturimaisemassa, missä sitten kilpailevat elementit on vaikka matkailu, luontomatkailu ja ekomatkailu ja sitten joku on tekemässä siihen tuulienergiageneraattoriin, niin tällaisia intressiristiriitoja tulee. Mutta tietysti näitä tulee kaikessa energiantuotannossa, mutta esimerkiksi nämä vaikka Helsingin satama-alueen tuulipuistot tai jotkut muut, mitkä on suunnitteilla, niin eihän näistä nyt ole. Niin kuin, ei se maisemallisesti ole semmoinen asia, joka on negatiivinen. No mitä me tuodaan tänne Suomeen nyt kun sinusta tulee pääministeri ja näin, niin mikä on nyt se niin kuin keihänkärkeä ajatus tässä niin kuin Suomen osalta vihreillä? Kyllähän meidän ajatus on se, että edelläkävijyys ympäristökysymyksissä ja ilmastokysymyksissä kannattaa. Eli että meidän kannattaa nyt kehittää semmoista teknologiaa, jolle maailmalla on kysyntä. Meillä on paljon semmoisia yrityksiä. Meillä on tämä Climate Leadership Council, jossa on ollut koneen kaltaisia yrityksiä alusta asti mukana. Me voidaan viedä tätä ajattelutapaa tehokkaasti eteenpäin. Meillä on vieressä suuri naapuri Venäjä, jossa myöskin, jos tilanne sen talouden osalta jollain tavalla vakautuu ja näiden sanktioiden osalta, niin siellä on aivan valtavat markkinat näiden asioiden osalta, mutta myöskin muualla maailmassa. Että oikeastaan se, mitä me tarvitaan, on niin kuin hyvää ympäristöajattelua ja sitten toivottavasti vapaa kauppa maailmassa, että me voidaan viedä näitä meidän ratkaisuja ja saada aikaan. Kiinasta tässä jo puhuttiin, valtavat markkinat siellä, eli mä näen tässä vain niin kuin hyviä mahdollisuuksia Suomen talouden kannalta. Eli jos susta tulee pääministeri, niin silloin kaikki startup-yritysten fokus kannattaa siirtää tähän vihreäseen teknologiaan, slushissakin kannattaisi alkaa keskustelemaan niin kuin, ja kehittämään tämän tyyppisiä yrityksiä. No, tämän tyyppisiä yrityksiä varmaan toinen. Aika kiinnostava on tietysti koko tekoäly ja robotisaatio. Että kun kävin Ulvilassa viimeksi, niin siellähän tehtiin robotteja Kiinan markkinoille ja se oli semmoinen, taisi olla autorengastehdas, joka toimii ilman työntekijöitä Kiinaan, jota tehtiin Suomessa ja se oli aika niin kuin hauska ajatus, että meillä tehdään koneita, joita maailma tarvitsee ja joilla on kysyntää. Ja meillähän on, kun saadaan, jos kysyttiin siitä, että mitä investointia sitten julkisen sektorin kannattaa tehdä, niin paitsi tähän
cleantechiin, niin yleensä tieteeseen, tutkimukseen, tuotekehittelyyn. Näistähän on puhuttu nyt paljon myös, että meillä on, pitäisi saada sinne 4% BKT:stä nämä TKI-panostus, ja mä oon sitä mieltä, että se kannattaa, että meidän kannattaa olla edelläkävijöitä. Okei, pompataan vaikka talouteen sitten. Se on Rahapodin kuulijoiden kiinnostuksen aihe numero 1, niin millä tavalla, mikä on sun analyysi Suomen tilasta tällä hetkellä? No, tässä on tietysti monta vaikuttavaa tekijää. Ensimmäinen on se, että millaisessa toimintaympäristössä me toimitaan. Että jos kysytään, että mikä, jos olisin sijoittaja, niin mitä katsoisin niin kuin tänä päivänä, niin kyllä katsoisin Brexittiä, Italian budjetointia, Yhdysvaltain protektionistisia tendenssejä, että miten maailmantalous kääntyy. Ja myöskin Euroopan kannalta minusta se on pilviä sekä Brexitin osalta että esimerkiksi Italian korkokehityksen osalta. Ja nämä voi vaikuttaa koko tähän Euroopan toimintaan. Mutta sitten jos katsoo kotimaata, niin nythän esimerkiksi viime aikoina on ollut paljon keskustelua meidän väestökehityksestä ja siitä, millaisessa meidän huoltosuhde muodostuu, mikä on meidän työntekijöiden määrä tulevaisuudessa, päästäänkö näihin työllisyysasteisiin, joista on puhuttu 75%. Ja kyllä mä niin kun mikä sun ratkaisu avaisin, kyllä mä avaisin meidän työmarkkinoita myös hallitusti muualta tänne tuleville työntekijöille. Mutta mitä sille tänne tuleville, vai käydäänkö me hakemassa ne työntekijät? Tuossa Finskin fliitti lähetetään tuonne jokaiseen maahan ja sieltä lentoasemalla valkataan parhaat lähtijät ja ne lentää takaisin tänne vai sille, että ne tulee kulkuttelemaan Suomen rajoja? No kun on puhuttu tarveharkinnasta, niin mä väitän, että yrityksissä tapahtuu tänä päivänä aika paljon tätä tarveharkintaa. Että jos sä oot yritysjohtaja, niin kyllä sä varmaan ensimmäisenä rupeat katsoa, että löytyykö täältä koodareita. Tarpeeseensa. Seuraava ratkaisuhan on sitten etsiä jostain, missä ihmiset on joko valmiiksi koulutettuja tai koulutettavissa. Ja myöskin tätä koulutusta voidaan viedä, että voidaan ensin kouluttaa, jos tarvitaan intialaisia koodareita, niin voidaan kouluttaa Intiassa ja sitten ne, joita tarvitaan, voi tulla tänne. Tämän tyyppisiä ratkaisuja totta kai tarvitaan. Miten saadaan Suomesta niin kuin kiinnostava kohde siis tällaisille osaaville kyvyille? Kun mehän tykätään Suomesta totta kai niin hirveästi, mutta niin kuin ulkopuolisien silmin katsottuna, niin esimerkiksi tämä marraskuu voi tuntua vähän pimeältä. Tässä on paljon puhuttu siitä, että pitäisikö olla verohoukuttimia ja niin. Tämän tyyppisiä ja muuta, mutta mä ajattelen, että meillä on kuitenkin hyvät julkiset palvelut, jotka vaikuttaa siihen. Ajattelen esimerkiksi, että maa on turvallinen perheiden kannalta. Sehän on hirveän iso asia. On monia maita maailmassa, missä sä et voi niin kuin lähettää lasta yksin aamulla kouluun. Suomi on turvallinen maa, sä voit tämän tehdä. Meillä kuitenkin tämmöiset perhepalvelut, niiden pitäisi pelata, päivähoidot, koulut, kaikki tämä. Tällä on merkitys, siis koulujen kansainvälisyys, se on silloin iso merkitys ulkolaisten työntekijöiden kannalta. Tämän tapaiset asiat on minusta sellaisia ratkaisevia. Sitten yleinen ilmapiiri, niin kuin me tänä päivänä tiedetään, niin kaikki mikä viittaa rasismiin, muukalaisvihaan, tämän tyyppiseen, niin sehän kertautuu mediassa. Ja silloin ihminen katsoo, että hetkinen, että mikäs maa tämä on, että en mä ehkä tuonne haluakaan. Okei, tuolla tavalla saadaan muutama sellainen täsmätyöntekijä tietylle alalle, erityisosaaja. Mutta mites tämä suuri massa? Syntyvyys on tipahtanut tuonne ihan kellariin tällä hetkellä. Siellä ruvetaan jo teidän kilpailevat puolet jakelee touhutonneja siinä, että millä tämä homma ratkaistaan. Suomessa näköjään jaetaan niin kuin tukiaisia milloin mihinkin asiaan. Onko tämä nyt se ratkaisu, että En mä oikein ehkä tämmöistä tonnin synnytyspalkkioa, mulle vähän niin kuin, pidän sitä vähän tämmöisenä hepposena ratkaisuna siihen verrattuna, että jos me ajatellaan, että Suomesta rakennettaisiin lapsiystävällinen kauttaaltaan, ja silloin puhutaan tämmöisistä esimerkiksi perhevapaista, isien, äitien roolista, naisten tulosta työmarkkinoille, sen helpottamisesta. Mutta eikö nämä asiat ole jo aika niin kuin, siis täydellisiä? Meillä oli yksi Rahapodin jakso tässä, missä me listattiin näitä kaiken näköisiä asioita. Meidän kahden viiden minuutin funtsimisella, niin meillä tuli niin pitkä lista, että me jouduttiin karsia sitä tässä lähetyksessä, että onko se niin kuin oikeasti tästä enää kiinni vai onko tämä jotenkin niin kuin se puuttuva touhuton, niin tarvitaan asia päälle. Sitten siinä on koko lista on valmis. Niin. No se, kyllä mä luulen, että se on niin kuin perheiden tasa-arvon kannalta ja jos ajattelee esimerkiksi niin kuin naisten roolia työmarkkinoilla, niin kyllä siinä on edelleen puutteita. Kaikkien tietää tämän samapalkkaisuuskeskustelun, että se ei täysin vielä toteudu. Ja sitten tämä niin kuin perhevapaiden tasaisempi jako ja tämän tyyppinen. Mä luulen, että sillä on merkitystä, mutta sitten tietysti kaikki. Mutta eikö nämä ole vähän tällaisia, ensinnäkin niin
sitäkin ollaan kahta mieltä, että onko se naisten euro itse asiassa niin paljon huonompi kuin se miesten euro tai pienempi. Mutta sitten just tämä tällainen biologinen välttämättömyys, naiset synnyttää ja naiset kantaa lasta ja jotain tällaista, että eihän näistä niinku tietynlaisista niinku reunaehdosta pääse mihinkään. Että eikö meillä nyt kuitenkin nyt reunaehdot huomioiden, niin olla niin kuin aika pitkällä, kun myöskin näitä vapaita voi jakaa niin kuin isän ja äidin välillä ja kaikkea tällaista, että se marginaalihyöty, että survotaan sinne vielä joku asia, no niin kantaako se mihinkään? No joo, esimerkiksi perhevapaauudistuksesta on kuitenkin, näen nyt, että poliittiset puolueet ainakin opposition puolella on aika samaa mieltä, että on vielä mahdollista parantaa näitä. Sitten on tämmöisiä tietysti lainsäädäntöesimerkkejä. Islannissahan sitten samapalkkaisuus tehtiin laki, että se on lain rikkomus, jos ei ole samaa palkkaa ja muuta. Että tämmöisillä asioilla voidaan tietysti tasa-arvoa vahvistaa ja minusta pitää vahvistaa. Se on niin kuin tätä päivää, että näin tehdään, mutta ehkä kaiken kaikkiaan sitten kysymys siitä, että mikä sitten motivoi ihmisiä perustamaan perheitä, hankkimaan lapsia ja muuta. Siinä on varmaan hirveän monta eri asiaa. Turvallisuus on yksi, sitten nämä kouluolosuhteet, koulujen maksuttomuus, toisen asteen tilanne tällä hetkellä, niin, kaikki nämä vaikuttavat. Niin. No mä en usko, että koulu kukaan syyttänyt, että se on se syy, miksi koulu ei toimi. Mutta säkin oot paljon kiertänyt siellä maailmalla, niin siellähän tämän turvallisuuden takia just niitä lapsia hankitaan. Eli onko tämä liian turvallinen tämä Suomi, että täällä ei tarvitse sellaista turvaverkkoa, että ne on ne lapset, jotka oikeasti sit huolehtii susta? No jos katsoo maailman väestönkasvun kokonaisuutta, niin totta kai käännän se oikeastaan näin päin, että meillähän on niin kuin edelleen hyvin nopea ja ylinopea väestönkasvu jossakin maissa. Ja se on juuri tähän turvallisuuteen tai vielä suureen lapsikuolleisuuteen tai tämän tyyppiseen liittyvä, että hankitaan iso perhe, joka sitten vanhuuden varalle on turvana ja riski siitä, että lapset kuolee ennen aikuisikä on suuri ja muuta. Tämmöisiä tilanteita on maailmalla, että meillä on tietysti hyvin toisenlainen tilanne tänä päivänä Suomessa, mutta ei minusta ole niin, että täällä on liikaa turvallisuutta, vaan niin, että täällä tietysti jokainen sitten kohdallaan miettii näitä. Ei ole myöskään sellaista, tämä on niin kuin vaikeat yhteiskunnallista keskustelua, koska me ei voida kenenkään elämää, ei voida syyllistää eikä sanoa, että sun pitäisi tehdä näin tai sun pitäisi tehdä noin. Se on jokaisen hyvin henkilökohtainen valinta tältä osalta. Okei, jos syntyvyyttä ei saada pysäytettyä, mutta se saadaan vakiinnutettua tietylle tasolle ja se taso ei ole riittävä. On gäppi siihen, että mitä täällä pitäisi oikeasti olla nuorta populaataa Suomessa. Mistä se haetaan tai mistä se otetaan vastaan? No en usko, että sitä mistään niin kuin haetaan, mutta vastaanotto varmaan, jos ajattelet, mitä asioita pitäisi muuttaa, niin yksi on varmaan tämä työvoiman tarveharkintaan liittyvät esteet tällä hetkellä, joka hidastaa tai estää kokonaan jotakin. Mitkä ne on? No, kun ne on itse asiassa tämmöinen poliittinen este siitä, että meillä on edelleen semmoisia aloihin liittyvä tarveharkinta. Ja sitten toinen on tämä, joka on tämän maahanmuuttoviraston omat prosessit, jotka on hitaita. Et nyt jos yritys lähtee hakemaan työntekijä, on tavannut monia yritysjohtajia, saattaa sanoa, että on 8 kuukautta mennyt siinä, että se on valtavan pitkä ja hidas byrokratia sekä yrityksen kannalta että tänne tulijan kannalta. No mitäs tämmöinen? Suomi rupesi jakamaan vihreitä kortteja, eli näitä green card-kortteja. Jos me tiedetään, että tämä tarvitaan vaikka puuseppiä ja sairaanhoitajia, niin katsotaan maailma, että se on ne perhe. Isä puuseppä, äiti sairaanhoitaja, semmoiselle sitten lätkästään korttikäteen ja ei muuta kuin liput tänne Suomeen ja sä pääset asut tonne. Tiedätkö, että otetaan just niitä kyvykkyyksiä, mitä tänne tarvitaan, eikä sitten mitään random tyyppejä, mitä sitten vuosi toisen jälkeen koulutetaan ja sitten ei välttämättä tule yhtään mitään. No varmaan, jos ajattelet, ketkä tietää, että keitä Suomessa tarvitaan, niin kyllä mä siinä yritykselle panisin sen pääpainon, että yritys tietää, minkälaisia asiantuntijoita se tarvitsee, osaa niitä hakea. Mutta se, mitä valtio voisi tehdä ja mitä itse asiassa pienessä mittakaavassa nyt tehdään, niin esimerkkinä, että kirkon ulkomaan avulla on muistaakseni Ugandassa nyt projekti, jossa suoritetaan suomalaisia ammattitutkintoja. Eli viedään sitä koulutusta, saadaan suomalainen ammattitutkinto tarvittaessa, ja jos työmarkkinat on sellaiset, niin tällainen ihminen voi sitten sillä tutkinnolla hakeutua Suomeen. Eli tavallaan ihminen voisi tulla tänne silloin, kun on suorittanut jonkun semmoisen tutkinnon tai tason, joka täällä tarvitaan. Mutta eikö tämä kansainvälistä kilpailua? Pitää olla kyynärpää terävänä oikeasti olla siellä ottamassa ne kyvykkyydet ja no, tää on, joku tää, muu ne vie joka tapauksessa? Joo, no joku muu vie tai ihmiset jää omiin maihinsa. Tämä on tietysti, Kanadallahan on ollut tämmöisiä aika itsekkäitä maahanmuuttomalleja. Ja Kanada on saanut niistä myös kritiikkiä, koska se on vienyt joistain maista sitten sen koulutetun ja osaavan väen, jonka pitäisi itse asiassa panna sitä maata kuntoon. Että tämä ei ehkä niin kuin liian aggressiivista voi olla, mutta näitä mahdollisuuksia pitää katsoa ja mahdollista. Mitäs verotuksen puolella? Jotta tämä kaikki saataisiin pyörimään tälläkin hetkellä tässä taloustilanteessa, työttömyys on korkea, tehdään alijäämää, eli jollakin se pitäisi nyt saada kuitattua. Miten sä näet tämmöiset isot linjaukset
Suomen taloudessa? No meillä tällä hetkellä on kiinnostava tässä työmarkkinoilla tämä kohtaanto-ongelma, että jos on 200 000 työtöntä ja sitten sanotaan, että on ehkä vuodessa 50 000 työpaikkaa, joihin ei löydy tekijöitä, niin mikä tässä mättää, niin tässähän mättää se, että ihmiset ei ole koulutettuja oikeisiin tehtäviin, koulutusgäppi, ja meidän pitäisi niin kuin nykästä aikuiskoulutuksen kautta ja jatkuvan koulutuksen kautta ihmisiä eteenpäin niin, että heidän kykynsä riittäisi näihin avoinna oleviin työpaikkoihin. Tämä on yksi asia. Toinen tietysti, että mihin se vaikuttaa, kun puhutaan tästä työllisyysasteesta, niin sitä onkaan laskettu, että 1 prosenttiyksikkö työllisyysasteessa on sitten miljardi julkisessa taloudessa, että jos me halutaan niin kuin julkista taloutta tasapainottaa, niin kyllähän se nopein keino on se, että me saadaan tämä työllisyysaste kasvatettua. No millä se maan sisäinen muuttoliike, että kohtaanto, täällä on koulutettu kaveri, täällä on työpaikka, millä ne saadaan, työpaikka ei välttämättä liiku tänne, eli se kaverin pitää muuttaa sen työpaikan luokse sitten. No, tämä on tietysti tällainen, jossa ihmiset sitten myöskin tekee omia valintoja, mutta kyllähän jos ajattelee tämmöisen, että mistä nyt, kun nyt on tehty pitkään tätä sotea ja mä en halua soten syövereihin ei mennä, mutta mennä siinä on paljon yksityiskohtia, mutta sitten tavallaan ikävä uutinen tai hyvä uutinen, miten se kukin ottaa, on se, että soten jälkeenhän seuraavalla hallituskaudella pitäisi tehdä tämä sosiaaliturvareformi, joka tarkoittaa sitä, että meidän sosiaaliturvahan pitäisi aina olla kannustava, eikö niin, että aina kannattaisi ottaa duunia vastaan ja olit sä millä tuella tahansa ja näin poispäin, niin sun ei koskaan pitäisi olla tilanteessa, jossa lasket, että hei, sun ei kannata ottaa tuota hommaa vastaan. Niin, piippu ohimolla, että se työpaikka on siellä, nyt sä lähdet. Niin. No ei tarvitse olla piippu ohimolla, vaan taloudellinen kannustin siihen, että mulle jää enemmän käteen, kun mä otan ton duunin, vaikka se olisi vaikka osa-aikaduuni tai tilapäinen duuni tai joku muu, mutta nythän lasketaan koko ajan. Lasketaan karensseja, lasketaan erilaisia etuuksia ja näin poispäin. Sanotaan, että mä en voi ottaa tuota vastaan, koska mä menetän tämän ja tämän. Ja tämä kannustava sosiaaliturvahan on niin kuin seuraavalla hallituskaudella todella avainasia. Kun sä kysyt vihreiden ratkaisua, niin mehän ollaan puhuttu perustulomuotoisesta sosiaaliturvasta pitkään. Me ajatellaan, että se on kannustava. Sitten on näitä, jotka ajattelee, että se pitää olla jollain tavalla ehdollinen ja näin poispäin. Mutta mä luulen, että joku malli ensi hallituskaudella tulee. Mä luulen, että kaikki, jotka on ollut päivänkään työttömänä, niin on koenut sen niin kuin viidakon siitä, niin kuin, että joka suuntaan pitää anoa kaiken näköisiä asioita ja täytyy täyttää niin kuin, siis se on täyspäiväistä työtä olla työtön ja miten sitten niin kuin on, niin kuin löytyy aikaa siis sille, että oikeasti hakee töitä tai kehittää itseensä ja näin poispäin. Et siinä mielessä niin toi perustulohan on jollain asteella niin kuin aika ns. No-braineri, että kunhan se nyt ei ole liian korkea. Sitten se on se tasokysymys, että missä se pitäisi olla, että onko se 4 hunttia, 6 hunttia, missä se menee. Näin se juuri on, ja nythän on ollut tämä perustulokokeilu, jonka tuloksia kaikki varmaan odottaa innokkaasti, että kun on kaksi teoriaa, että perustulo passivoi, ja sitten on se teoria, että se aktivoi. Joo. Ja nyt nähdään varmaan, tämä on ollut tietysti hyvin pieni otos, 2000 ihmistä, mutta onko se ollut taso jossain 500 ja risat, että se, mitä siinä tapahtuu, mutta tietysti itse toivoisin, että löydetään semmoinen malli, jossa on juuri tämä aktivointimalli, että ei, niin kuin sanoit, että ei tarvitse mennä niin kuin luukulta luukulle, vaan on mahdollista luottaa siihen, että joku pohjatulo on ja sitten eikö tehdä ne ensimmäiset töitä. Merkit itse asiassa ole ollut hyvin tukevia, että näyttää siltä, että ihmisillä on itsetunto kohentunut ja energiaa löytynyt ja kaikennäköistä positiivista pientä kyllä, signaalia kyllä. On tullut, että se saattaisi toimia. Kyllä, ainakin ne lehtihaastattelut ja jutut, mitä on nähnyt näistä jotka on sitä saanut, nehän on ollut niin kuin myönteisiä ja minusta se, jos tämä kokeilu on nyt rohkaiseva tuloksiltaan, niin minusta kokeilua pitäisi jatkaa vähän laajempana ja saada nämä tulokset käyttöön, että mikä on se paras malli tässä. Onko tällä hetkellä kuitenkin kallistutte perustulo plus progressiivinen verotus olisi se, millä haluaisitte, että Suomessa jatkossa mentäisi? No kyllä tämä verotuksen progressio varmaan tulee säilymään, et en usko, että niin kuin tasavero. Eikö se kannustaisi? Se on Suomessa. No tämä on tietysti, tämäkin on vähän tämmöinen filosofinen keskustelu, mikä kannustaa, mikä ei, mutta Jokaisesta ekstra tienatusta eurosta tulisi tämän ja tämän verran itselle. No perustulossahan on pakko olla jonkunnäköinen progressio, ettei se mene poliittisesti siihen, että kaikille maksetaan fyrkkaa, tarvitsee sitä tai ei. Mutta täytyy leikata pois ikään kuin jossain tasossa. Jossain kohtaa, mutta kyllähän se siis niin kuin monet tällaiset, miten se nyt sanoisi, ylisuorittajat, niin nehän kokee kyllä siis tämän nykyisen systeemin, jotka siis kuitenkin arvostaa just näitä päiväkoteja, turvallisuutta ja näin. Niin kuitenkin kokee, että niin kuin tämä on vähän passivoiva tämä
suomalainen järjestelmä. Että jos sä menestyt, niin ensinnäkin sua haukuttaa koko matkan, ja sitten jos sä menestyt vielä enemmän, niin sitten sä oot tosi rosvo, ja siis on jotenkin, niin kun, ei ole sitä, niin kun, mitä niin kun ehkä jos jotain amerikkalaisesta kulttuurista voisi ottaa tänne, niin ehkä just sitä, että niin kun taputeltaisiin, että on loistava juttu. Sä oot maksanut paljon veroja, sä oot ollut, sä oot meidän sankareita niin kun siinä mielessä. Täällä on niin kun tällainen vähän niin kuin regressiivinen niin kuin ilmapiiri Suomessa siinä mielessä. Että no, voi olla, että se jostain tuntuu tuolta. Mulla taas on semmoinen, jos mä ajattelen nyt niin kuin pitkää aikaa eduskunnassa, niin eduskunta ei ollut koskaan näin yrittäjämyönteinen kuin nyt. Kun niin kuin vasemmistoliittokin puhuu yrittäjyydestä, ja se johtuu itse asiassa siitä, että on niin paljon pienyrittäjä, yksinyrittäjä. Yrittämistä on tullut tavallaan usein palkkatyön vaihtoehto ihan niin kuin pakotetuistakin syistä monen kohdalla, niin kuin tiedetään, ja erilaiset palvelut hankitaan alihankintana ja näin poispäin. Ja siitä on minusta seurannut se, että totta kai sitten on tätä pätkäyrittäjyyttä ja sellaista niin kuin heilumista sen palkkatyön ja yrittäjyyden välillä, jossa tulee nämä sosiaaliturvan ongelmat vastaan. Mutta minusta niin kuin yrittäjämyönteisyyttä on tavattoman paljon ilmassa. Ja voi olla, että joku kokee sen negatiivisen, mutta meillä on myöskin hyvin paljon tällaisia vähän niin kuin sankariyrittäjä. Mainitsin tuon ST1, Mika Anttosen ja monien suurten yrityksen johtajat, jotka tekee paljon joko sosiaalisella puolella tai ympäristöpuolella tai muuta, niin minusta on arvostettuja ihmisiä Suomessa. Et ehkä ei mun mielestä ole sellaista, jos mä ajattelen ilmapiiriä 60-70-luvulla työn ja pääoman ristiriita, tämmöistä niin kuin marksilaistyyppistä keskustelua, sitähän ei enää ole olemassa. No mitäs vihreät ja markkinatalous sitten? Onko se sitten, että se on korkealla teidän agendalla oikeasti saada toimiva markkinatalous tänne? Ja meillä on paljon yrittäjiä, ja mehän ollaan puhuttu esimerkiksi siitä, että apteekin osalta voisi olla ihan hauska saada toimiva markkinatalous. Eikö siinä ole Antero Vartija toiminut teidän viestinviejänä eteenpäin? Kyllä, että on paljon sellaisia sektoreita, missä niin kuin vapaa kilpailu varmaan voisi olla sellainen sektoria piristävä ja sektorin toimintoja niin kuin tehostava. Eli teidän intressi ei ole kasvattaa julkistaloutta ihan vaan sen takia, että sitä haluttaisiin kasvattaa, että se on enemmänkin, että se toimisi markkinatalouden ehdoin. Ei ole, ja meillähän on jonkin verran, kun Suomi on pääomaköyhä maa, niin se katsoo sitten, että mitä siellä julkisella puolella ja millaista yritystoimintaa. Itsekin on ollut omistajaohjausministerinä, ja silloin tietysti aina kysyttiin sitä, että pitääkö valtion omistaa vai eikö pidä. Sitten oli kuitenkin tämmöisiä suuria investointeja, niin kuin kaapeli Saksasta Suomeen, jossa oli niin kuin järkevä se, että valtio tuli yhdeksi sijoittajaksi, että saadaan pääomia sijoittua ja muuta. Että kyllä valtiolla on rooli tässä, nimenomaan tässä infran rakentamisessa ja sitten tietysti huoltovarmuus, jos ajattelee näitä energiatuotantoyhtiöitä ja muuta, niin siinä valtiolla on rooli. Mutta että kaikessa muussahan mun mielestä markkinatalous on hyvä malli. Mitäs pompataan sijoituksiin nyt? Eli valtio on suoria sijoituksia, sitten Solidiumin kautta, niin pitäisikö tämä kestävä kehitys ottaa isommin agendalla siellä? No minusta pitäisi. Valtiohan on ollut pikkasen edelläkävijä esimerkiksi, kun otan nyt esimerkkejä, niin naisten rooli yritysten hallituksissa ja näin poispäin, niin tuli nämä kiintiöt, joka minusta oli hyvä asia, että saadaan korkeisiin asemiin ja päättäviin asemiin naisia. Valtio on ollut siinä edelläkävijä. Minusta samalla tavalla niin kuin kestävän kehityksen asioissa, ilmastokysymyksissä, valtion yrityksiinhän kohdistuu ihan erityinen. Ne on niin kuin suurennuslasin alla, miten ne toimii näissä. Ja kyllä niiden pitäisi toimia esimerkiksi. Jos ne ei toimi, niin pistetäänkö ne myynti laitaa sitten? No ei se myynti ole se ainoa vaihtoehto, vaan kyllä siellä voidaan sitten reformeja tehdä. Mutta musta on ollut hirveän kiva seurata, että vaikka Neste on aika hyvä esimerkki siitä, että tämmöinen voi sanoa likaisessa bisneksessä, kun on niin kuin öljyyhtiö ja muuta, niin tehnyt hyvin paljon, lyijytön bensa, nyt sitten nämä biodieselit ja kaikki tällaiset muodot, niin Neste on kuitenkin omalla alallaan ollut hyvällä tavalla edelleen. Niin, että jos ne olisi jatkanut vanhaa linjaa, ne olisi ollut ihan Nesteessä. No näin voi sanoa, mutta kysymys just siitä, että voiko valtionyhtiö uudistua, voiko se olla moderni, voiko seurata aikaansa, niin minusta voi. Okay. Joo, totta kai. Siis aktiivisella omistajallahan voi saada paljon aikaiseksi. Me puhutaan täällä Rahapodissa paljon niin kuin tällaisesta pitkäjänteisestä säästämisestä ja siitä lähinnä, että niin kuin, varsinkin siitä, että Suomen niin kuin kansan syvien rivien keskuudessa niin yleistyisi tällainen niin kuin pienimuotoinen edes pitkäjänteinen kustannustekon säästäminen osakkeisiin ihan sen takia, että ei kaikkea niin kuin varoja joutuisi niin kuin työllä ansaitsemaan, vaan saisi tällaista niin kuin ikään kuin vetoapua näistä tällaisesta pitkäjänteisestä muotoisesta tekemisestä. Mikä on niin kuin vihreiden kanta tällaiseen kansankapitalismiin?
No tietysti ihan myönteinen niin kuin ylipäätään säästämiseen, säästäväisyyteenkin monella tavalla, niin sehän on ihan vihreiden perusajattelun mukaista. Ja itseäni on surettanut lähinnä tavallisten ihmisten osalta se, että niin paljon varoja makuutetaan hyvin alhaisen koron tileillä. Eihän ne käyttämättä ne varat sielläkään ole. Kyllä ne kyllä raha kiertää, mutta sille omistajalle, rahan omistajalle heikkoa tuottoa ja muuta. Ja siinä mielessä esimerkiksi rahastomallit ja turvalliset rahastot niin tarjoaa tälle aika niin kuin hyvän vaihtoehdon tänä päivänä, kun ollaan niin alhaisten korkojen maisemassa. Tietysti valtiollehan tämä alhaiset korot on siinä mielessä hyvä myöskin, että valtiovelalla on erittäin alhaiset korot että vähemmän menee velanhoitoon sitten budjetista. Ehkä väliaikainen tilanne tämä alhaiset korot, että kyllä se jossain vaiheessa loppuu varmasti. Miten se osakesäästötili? Se tulee käsittely eduskuntaa kohta puoleen, niin pistätkö sä siellä niin kuin peukkuu ylös vai peukkuu alas? Tietysti täytyy katsoa yksityiskohdat sen osalta, että mikä se malli, mikä on paras malli tämän osalta. Ja mikä se oli iso hitti Ruotsissa ja Norjassa. Joo, mä oon seurannut sitä keskustelua, mikä siellä on. Et en ole itse paremmin sen kaikkiin yksityiskohtiin vielä, mutta täytyy katsoa se. Mutta ylipäätään tämmöinen ajatus siitä, että voi varoja siirtää ilman sitä väliverotusta siinä ja ostaa ja myydä, niin tietysti minusta se kuulostaa siltä, että se voisi olla hyvä ja rohkaista ihmisiä sitten tekemään näitä siirtoja ja myöskin ehkä seuraamaan, kun joskus itsekin on osakerahaston osakkaana, niin katsonut sitten sitä, että mikä tällä hetkellä vetää ja esimerkiksi mitä uusia suomalaisia yrityksiä tulee kentälle ja näin poispäin, niin semmoinen aktiivinen omistaminen on tärkeää. Mä voin antaa vinkin, nimittäin Suomen piensijoittajat, ja niitä on paljon, että ne kyllä tarkkaan katsoo, että kuka painaa vihreätä nappia ja kuka punaista nappia siellä eduskunnan äänestyksessä. Kyllä, joo, ja tämä on tärkeää seurattavaa, ja tietysti se, että näitä rahastovaihtoehtoja on tullut paljon, että silloin kun tuli myöskin nämä erilaiset eettiset rahastot ja vihreät rahastot ja ympäristörahastot ja tämän tyyppisiä tilejä rahastoille, niin tämä on mun mielestä hyvä, että myöskin hyvin ympäristötietoinen kuluttaja voi näitä. Miten omat sijoitukset, onko ne just tämmöisissä eettisissä sijoituksissa? Näitä on, yksi tämmöinen pitkäaikainen sijoitus on sellaisessa, ja sitten tietysti on joskus katsonut sellaisia, että missä tällä hetkellä, miten korkokehitys menee, no. Totta kai ne ratkaisee. Martini, löytämme näitä tilastotietoja mukaan, niin itse asiassa nehän tarjoaa parempaa tuottoa tämmöiset. Joo, siis sitä on tutkittu, että tällaisen kestävän kehityksen periaatteita kunnioittavat yritykset itse asiassa tuottaa merkittävästi paremmin kuin keskivertomarkkinat. Et siinä mielessä siinähän voisi olla nyt, kun sinusta tulee pääministeri, niin tosiaan laittaa pystyyn, että nämä valtioyhtiöt niin kuin lihoiksi ja rahat ohjata tällaisiin parempiin tuottaviin kohteisiin. Ja niin kuin esimerkillä näyttää, että kansan syville riville, että oikeasti tällainen pitkäjänteinen tekeminen kannattaa. Että jotenkin vaikuttaa, että tämä niin kuin valtion omisteisten yhtiöiden niin kuin ajatus on jotenkin hukassa. Että siellä on niin kuin tällaista paikallispolitiikkaa sitten aina jonkun tietyn yhtiön kohdalla. Varsinkin jos vertaa niin kuin esimerkiksi Norjan öljyrahastoon, jossa tehdään niin kuin oikeasti pitkäjänteistä säästämistä just kestävän kehityksen puolesta, vaikka ne rahat öljystä on tullutkin. No jos vielä palaa tähän valtionyhtiöiden luonteeseen ja muuten, se on tosiaan osa näitä, joilla on merkitys esimerkiksi huoltovarmuuden kannalta, ja sitten on todettu, että sen takia valtion pitää olla mukana. Sitten osa sellaisia, jotka ikään kuin on vanhaa perua, siellähän tuli ministeriöistä kaiken maailman. Erityisyhtiötä, pitääkö valtion tehdä merimerkkejä, voi esimerkiksi kysyä ja näin poispäin. Mutta sitten ne on tietysti yhtiöitä, joissa katsotaan, että okei, teknologian kehitys, että ehkä näistä merimerkeistä tuleekin superälykkäitä tulevaisuudessa, niin pannaan teknologiaa, se yhtiö voidaan panna sellaiseen kuntoon, että se kiinnostaa sitten sen jälkeen jotakin, että siellä on myöskin tämmöistä kehitystä, että en niin kuin heti ole panemassa lihoiksi valtionyhtiö just näistä syistä. Sillä on erilaisessa vaiheessa olevia. Sitten VR, esimerkiksi julkinen liikenne, niin sillä on oma tärkeä roolinsa. Mutta minusta tämä, mihin tässä tultiin tähän, että rahastoissa voi olla tätä eettisyyttä ja muuta. Muistan, että silloin kun joku pankkeista lanseerasi hyvin aikaisessa vaiheessa Itämerin rahaston esimerkiksi, niin tiedän, että oli monia, jotka ajatteli, että hyvä, että sellainen rahasto, jolla on niin kuin tämmöisiä tavoitteita ja vastuullinen ote vaikka Itämeren suojelu tai muuta, niin nämä on niin kuin myönteisiä asioita. Että tämmöinen eettinen sijoittaminen on totta kai yleistynyt.
Joo, ja siis ehkä se viesti tässä on just se, että niille, niille niin kuin pesun kestäville kapitalisteille niin voi yhtä lailla myöskin myydä tätä asiaa se toinen kylki edellä, että se itse asiassa kannattaa. Kyllä. Siis, joo. Mites vielä palataan nyt vihreisiin. Miten te asemoitte itsenne nyt siellä puoluekartalla? Oletteko siellä aika keskellä? Selvästi kaikki tämmöiset markkinalähtöiset ideat, niin olette tosi avoimia niille. Mutta myös on sitten tätä ehkä vasemmanlaidan aktivisti kärkeä pikkusen vielä jäljellä siellä teissä sitten, että missä te pyöritte tällä hetkellä? No siellä varmaan se sosiaalinen vastuuntunto kuitenkin edelleen säilyy ja tulee säilymään vahvana. Just puhuin tuossa alussa tuosta oikeudenmukaisuudesta ja vaikka ilmastonmuutosta torjutaan, täytyy olla tilanne, että kukaan ei putoa rattailta sen vuoksi, että vaikka verotuksellisesti tulee liian vaikea tilanne tai muuta. Ympäristöverothan niillä on myöskin sitten sosiaalisia vaikutuksia. Mutta silloin aluksi, kun vihreät muodostettiin, niin meiltähän kysyttiin, että mihin kohtaan siellä salissa haluatte sijoittua silloin, kun oli Kalle Könkkölä ja Ville Komsin kahden hengen eduskuntaryhmä. Ja kyllä silloin haluttiin sijoittua sinne keskustan ja sosiaalidemokraattien väliin. Eli sinne hyvin keskelle ja siellä ollaan oltu siitä lähtien. Ja mä luulen, että se on aika lailla oikea paikka, että ollaan selvästi siellä ei-sosialistisella puolella sitä salia, eli luotetaan myöskin siihen, että markkinat toimii ja markkinatalouden ratkaisuja, mutta kannetaan tämmöistä sosiaalista vastuuntuntoa ja ei unohdeta köyhien ihmisten asiaa, niin se on semmoinen yhdistelmä, jota halutaan viedä eteenpäin. Sitten semmoinen vakiokysymys, että onko teillä vihreissä nyt tarpeeksi vankkaa, vakaata talousosaamista vai pitääkö meidän kaivaa teidän kaksi eksperttiä jostain? Olisiko siinä vapaaehtoisia? Voisi olla. Meillä on, tämän Antero Vartija tuli tietysti jo mainittua ja meillä on Osmo Soininvaara ollut pitkään, niin kuin, meillä on näitä tutkijoita ja osaajia kyllä vihreissä on edelleen ja on nuorta polvea selvästi tulossa ja vaikka en voi tässä vielä salaisuuksia paljastaa ehdokasasettelun osalta, mutta kyllä siellä sitä markkinatalousosaamista tulee hyviä yllätyksiä. Tulee hyviä yllätyksiä sinne myöskin täältä markkinatalouspuolelta ja yrityspuolelta ja näin, että esimerkiksi tämä ehdokashankinta on aika semmoinen hyvä hetki tsekata, että millaisia ihmisiä on tulossa, ketkä on kiinnostuneita ja muuta. Ja ilokseni huomaan, että sekä tämä sosiaalinen vastuuntunto että tämä talouselämän tuntemus on siinä kombinaatiossa. Tämä tietysti, kun aina kysytään, että onko eduskunnassa tarpeeksi talouselämän tuntijoita, niin on aina ihaillut näitä ihmisiä, jotka samaan aikaan pystyy pyörittämään yritystoimintaa ja olemaan kansanedustaja. Siinä on nimittäin se riski, ja tiedän sen omastakin taustasta. Meillä oli pieni kustannustalo ja rumbalehteä ja muuta julkaistiin, ja 20 ihmistä työllistettiin siellä, niin kaikki ne sopat ja sotkut, joihin yrityselämässä joutuu, nehän helposti kertautuu tuossa Iltalehden sivuilla ja muuta, ja kollegani Antero Vartijakin sanoi, että se joutuu olemaan todella tarkka, että jos on joku niin kuin bisnesriita tai konflikti jonkun kanssa, niin se on heti niin kuin lööppijulkisuutta, että on aika vaikea yhdistää sitä yrittäjän arkielämää ja kansallisten työtä. Sitten mä olisin vielä halunnut tietää, kuka on sun lisäksi tässä vihreiden johtotroikassa, että kuka pääsee siihen vihreeseen tilataksiin kiipeen sun kanssa? Että millainen porukka teitä nyt on siinä ytimessä? No kyllähän siinä ytimessä on tällä hetkellä meidän varapuheenjohtajat mun lisäkseni ja meillä on Marja Ohisalo Helsingistä. Hänhän on köyhyystutkija, mutta erittäin minusta tämmöinen valovoimainen ja varmasti tulevaisuuden nimi vihreissä. Meillä on Veli Liikanen, joka on myöskin tutkijataustainen Mikkelin suunnasta ja sitten meillä on Hanna Halmenpää Pohjoista, joka kuvastaa vain sitä, että ollaan liikkeellä koko maassa. Ja sillä ryhmällä on tietysti tämä puoluejohtaja. Sitten Krista Mikkonen, meidän eduskuntaryhmän puheenjohtaja Joensuusta, niin on tietysti siinä samassa tilataksissa eduskuntaryhmän puolelta. Eli meillä on myöskin, tämä kuvaa aika hyvin sitä, että meillä on aika kattava, myöskin maantieteellisesti tällä hetkellä. Joskus on ajateltu, että vihreys on vaan semmoista helsinkiläisten hommaa ja muuta, niin näin ei ole. Niin. Keidenkä kanssa te tekisitte mieluummin, pystyttäisitte hallituksen ja keiden kanssa ette? No mä lähden ihan oikeastaan ohjelmapuheesta. Ensinnäkin on sanonut, että tämä Sipilän hallituksen kausi on osoittanut sen, että kannattaa tehdä aika tarkka hallitusohjelma. Sipilän hallitus teki tämmöisen strategisen hallitusohjelman ja on nähnyt, että se kompastelee koko ajan, koska yksityiskohdista ei ole sovittu. Mä aikanaan kävin kouluni Lipposen ensimmäisen hallituksen neuvotteluissa, Paavo Lipposen johdolla niitä käytiin ja silloin istuttiin ne kaikki yöt ja tehtiin aivan niin kuin yksityiskohtaisia kirjauksia ja ne toimi. Eli oltiin sovittu asiat etukäteen ja ne meni juuri
sen mallin mukaan. Ja itse haikailen vähän tämän tyyppistä sopimista. Eli pelikirja kuntoon. Pelikirja kuntoon ja sitten jos ajattelee, että mitkä on ne asiat, joita vihreät haluaa nyt siihen seuraavaan hallitusohjelmaan tuoda, niin kyllä tämä ilmastonmuutoksen torjuminen, Suomen koulutustason nostaminen ja sitten köyhyyden voittaminen näillä perustulomalleilla ja muulla on sellaisia, joita me halutaan, että siinä hallitusohjelmassa on. Ja sellaisten puolueiden kanssa ollaan sitten rivissä, jotka näitä samoja tavoitteita haluaa ajaa. No miten nyt tähän vielä tarttutaan, kun kuuntelee tätä vähempää osasten niin kuin tilannetta Suomessa, niin monen vasemmista puhuu siitä, että niille pitää kaataa lisää rahaa niskaan ja sitten kokoomuslaiset on ehkä toisella laidalla ja niin on sellainen joviaali ajatus, että mitäs jos me nostettaisiin kaikkien niin kuin tuloja ja nostettaisiin ihmisiä köyhyydestä ja näin poispäin, niin kummalle laidalle. Tämä nyt ehkä oli vähän johdatteleva kysymys, mutta miten te näette sen, että voisiko tässä niin kuin olla vähän perää tällaisessa kokoomuslaisessa ajattelussa, että niin kuin tehdään sellaisia päätöksiä, joilla Suomen talous saadaan nousuun ja sillä tavalla hilataan niin kuin niitä vähempiä osaisia ja sitten paremmin tulojen ääreen? No varmaan siellä on totta semmoinen ajatus, että jos meidän sosiaaliturva olisi kannustava kaikin tavoin, se työn vastaanottaminen kaikissa tilanteissa kannustaisi, niin silloin meillä olisi enemmän ihmisiä työelämässä ja Suomen talous voisi paremmin ja muuta. Uskon tähän kannustavuuteen. Mutta sitten on ryhmä ihmisiä, jotka on putoamisvaarassa tai jo pudonneet, joiden myöskin niin kuin kyky pärjätä tässä sosiaaliturvan tavattoman vaikeassa viidakossa on sellainen, että he väkisin putoaa. Köyhyyteen eivät osaa edes pitää omista oikeuksistaan kiinni ja muuta. Ja tällaisten ihmisten kohdalla sitten nämä perustulomallit tai tämmöiset myöskin olisi semmoinen vapauttava asia. Että voisi sanoa näin, että molempia tarvitaan, mutta se ryhmä, joka sitten on siellä riskissä pudota köyhyyteen, toivottavasti tulevaisuudessa on paljon pienempi juuri tämän kannustavan sosiaaliturvan kautta. Okei, te pidätte kaikki kortit auki, ohjelmat tulee esille, sen jälkeen tiukat neuvottelut ja avot. Sen jälkeen me jäädään Martinikaan venaat, jos se vihreät tilataksi pysähtyy tässä meidän kohdalla, me pompataan kyytiin, eikö näin? Juuri näin. Hei. Tervetuloa kyytiin vaan. Joo, kiitoksia Pekka Haavisto ja paljon onnea sinne vaaleihin. Nyt, kiitoksia. Nyt puolen vuoden tiukka rutistus ja sitten... Nyt jävlar. Se tehdään. No niin, kiitos. Kiitos.